siitä ensimmäinen MM-ralli? No tietenkin, että sanoin, että aamulla oli vähän ei ihan ollut semmoinen aloitus, mitä halusi, että vähän tuli auttua, mitä sattui ykkösellä sitten. Se vähän heräsi sitten, niin hienoa ollut, että hyvin taktilla. Hieno homma. Otamme kierrä tuonne toiselle puolelle, koska meillä on siellä Kai Lindström, jolla tänään on 40-vuotis syntymäpäivä FCD:n puolesta. Viralliset onnittelut. Kiitoksia. Miltä sä on tuntunut istuskella vieressä Jyväskylässä taas monen vuoden tauon jälkeen? On tuntunut oikeastaan kivalle, että niin kuin Kimi tuossa sanoikin, niin aamu vähän lähti kangerelle käyntiin, mutta nyt on tää ollut yhtä hymyä sit sen jälkeen. Ihan tosi makea, kunhan laskee tonne. No jo siis noin rypyt ilman, kun se on tullut hymyttää, ettei se iästä johdu. Ei tietenkään. Joo, niin kyllä tänään on hymyilyttänyt aika monessa paikassa. Oikeesti ajo on ollut hienoa, että se on ihan turhaa. Sitä ei pysty riittävästi hehkuttaa, että kun katsotaan, että ukko ei ajanut tuonne mennään. Ollut makea. Mä oon täsmälleen samaa mieltä tästä asiasta. Menkähän ukot vielä laskee killeriä. Sitten auto kuntoon ja huomenna taas painaa. Kimi Räikkönen ja Kai Lindström, hyvät naiset ja herrat. Ja tällä hetkellä Simone Bertolotti ja Mark Wallenwein ottivat tuossa mittaa toisistaan ja viettää 40-vuotispäiviään, kun istua Neste Oil Rally Finlandissa Formula 1 maailmanmestarin kartturina. Siinä on kyllä varmasti sellaista fiilistä, jota Kaitsukin kelpaa sitten kiikkustuolissa muistella. Ja nyt tosiaan niin kuin Kimi sanoi, että vähän teknisiä ongelmia hänellä on. Voi olla, että Kimi ei ihan hirveästi viitti riehua tällä pätkällä, että pysyy nuo tukivarret paikallaan. Mutta katsotaan, nyt on Kimikin vähän semmonen kuski, että ne äkkiä unohtuu noin tekniset ongelmat. Mä veikkaan, että Kaitsu saa vähän siellä muistutella, että tällä on nyt ihan hirveästi riuna Jarkko Nikara. Ja sitten vähän hipasee Kimi tuohon betonimuuriin. Sen verran valuu leveäksi, mutta se tosiaan vaan vähän hipasee koko kyljen matkalta kuitenkin. Että kyllä siellä sen verran vääntöä oli. Kimi siis neljäntenä N-ryhmässä, 1.28.6 kärkeä perässä. Ja on tullut tuo tämän päivän viimeisimmät pätkät todella kovaa. Jarkko Nikara 4.21 kärkeä perässä ja on seitsemäntenä, eli selkeästi tänään vauhti ei ihan Kimille ole riittänyt, mutta tällä pätkällä niin kuin mä vähän uumoilin, niin Kimi varmaan ottaa vähän varman päälle, että kaikki osat pysyy ehjänä ja sitten Jarkko Nikaralla on hyvä vauhti päällä. Joo, kyllä tää nyt Nikaran heiniä on tällä erää, mutta näppärästi sieltä tulee Kimin. Kuitenkin selkeästi on havaittavissa, että vähän säästellään heti jo tuossa starttihetkellä. Siinä vähän säästeltiin autoa ja Jarkko Nikara tässä kaksikamppailussa vie kyllä selkeästi voiton. Mutta aplodit kyllä kuuluvat Kimille ja Kaitsulle. Hyvä päivä tänään, N-ryhmän 4. tila. Se on varmasti paljon enemmän kuin monet osasivat uumoilla. Kuitenkin puhutaan Kimin uran 4. rallista ja ensimmäisestä MM-rallista. On siellä vähän enemmän kokemusta kuitenkin vastassa. Soratietkin alkavat tälle espanjalaiskuljettajalle maistua. Kartalukijan paikalla istuva Mark Martti luki aikana nuotteja Carlos Sainzille Sainzin uran loppuvaiheissa. Ja Carlos Sainz on myös vahvasti ollut Daniel Sordon uran kehityksen takana. 218 MM-voittoa kuitenkin jo. Oli viime vuonna 4. täällä Neste Oil Rallissa. Jari-Matti Latvalalla nuo 2 voittoa. Ja tietysti Jari-Matti Latvalan suoritukset tiedetään tältä vuodelta, niitä on turha tässä lähteä spekuloimaan, mutta se on selvää, että Jari-Matti Latvala on tällä hetkellä yksi maailman nopeimmista kuljettajista. Kahta kysymystä ja siitä lähdetään liikkeelle. Ja nämä herrat taistelevat huomenna palkintopallin 3. paikasta. Jari-Matti Latvala on 9 sekunnin päässä Dani Sordosta, kun huomiseen päivään lähdetään. Ja katsotaan, mitä tämä pätkä sitten tuo tullessaan.
Sordo suorittaa tuota ensimmäistä kierrosta hyvällä tahdilla. Ja on siellä lähti sieltä sisäradan puolelta, eli ajoi tuon lyhyemmän lenkin. Nyt on Sordolla sitten tämä pidempi reitti. Ehkä ahduksen verran on Jari-Matti perässä. Ja hyvän näköistä sellaista turvallista varmaa meininkiä on molemmilla. Jari-Matti taittaa sinne sillan alle. Sordo on kuitenkin jo siellä sillan päällä. Ja kyllä Sordo on vähän niistä päällä, ei auta mikään kasvattaa jollakin kymmenyksellä tuota eroa. Tällä pätkällä nyt tosiaan Dani Sordolla kärkeen on 20,3 sekuntia matkaa. Ja Jari-Matti tosiaan 9 sekunnin marginaalilla eli Sordo hinkun verran nopeampi. Riittääkö se pohja-aika? Kyllä se riittää ja kevyesti. 1.20 ja 6 on uusi pohja-aika. Jari-Matti Latvala häviää 0,9 sekuntia, mutta on tämän pätkän toiseksi nopein. Eli Dani Sordo 1:20.6 new fastest time for this stage. Jari-Matti Latvala. Ja kartalukija paikalla Daniel Elena, jonka kotimaa on Monaco ja Citroën. Ja hetken kuluttua on täysi rähinä päällä 4 sekunnin johtoasemassa. Lähtee Mikko Hirvonen sitten taistelemaan taistelemaan pahinta kilpakumppaniaan Sebastian Lööpiä vastaan. Ja saman tien Lööp on nyt tuolla pidemmällä puolella. Mikko saa aloittaa täältä lyhyemmältä radan puoliskolta ja katsotaan mikä on sitten lataus tähän päivän viimeiseen pätkään. Kaiken kaikkiaan tänä viikonloppuna on paljon pelissä, kun taistelu on tässä tilanteessa. Tässä käytännössä käynnistyy vielä uusi 4 osakilpailun mittainen MM-kamppailu, nimittäin sen verran tai tämän jälkeen enää 3 on jäljellä. Mikko tulee hyvin tuon ensimmäisen kierroksen. Ja kyllä nopeampi. Tässä kohtaa lähtee nyt tuonne pidemmälle radalle. Ja Lööp sitten tuolla lyhyemmällä puolella. Ehkä ihan niin sulavasti ei mennyt tuo betonin mutka tuosta Mikolla, mutta katsotaan, hienosti lepkauttaa tuonne sillan alle. Mikko on kuitenkin siellä sillan päällä. Nyt tulee tiukka vääntö. Nyt on kyllä sellainen ero, että pienestä se on kiinni. Mikko on tuolla lyhyemmällä puolella, mutta Lööp on vähän edellä. Ei paljon, mutta aavistuksen verran ihan kymmenyksestä puhutaan. Kun Hirvonen purittaa. Ei aivan riitä. Sebastian Lampien tässä kamppailissa voiton. Ja Hirvonen siitä linjan yli. Ja Lööpille pohja 1.20 ja 2. Ja se on pohja-aika. Mikko Hirvonen jää 0,7 sekuntia. Eli on kolmanneksi nopein. Ja kun eroa oli 4, kun tänne lähdettiin, niin sitä on 3,3 sekuntia, kun huomiseen päivään lähdetään. Hyvä show tiedossa. Viralliset kellot eivät kuitenkaan tälle parille tänään käy. Eli he saavat tuon minuuttia jokaisesta pätkästä, jota he eivät ole ajaneet. Novikov pistää ainakin heti siinä rautakaidetta vähän väpäjämään, eli ei tuumakaan anneta periksi. Vasta 18-vuotias venäläiskuljettaja, selkeä tulevaisuuden tähtinimi on Evgeni Novikov, joka painaa tällä hetkellä tuolla ulkoradan puolella Citroenin tällä uudemman korin mallisella C4, kun sitten Petteri on liikkeellä tuolla City 200. Ja ensimmäinen kierros täyttyy. Novikov ehkä vähän edellä kuitenkin Petteriä tässä kohtaa. Ja sitten mennään tuonne sillan alle. Ja sieltä Novikov on tässä kaksinkamppailussa kyllä viemässä voiton. Siinä on vähän uudemman ja vanhemman Citroenin välinen kaksinkamppailu. Ja sieltä tullaan, ei siinä iso ero ole, mutta Novikov on hiuksen hienosti nopeampi kuin Petter Solberg. Mä arvasin, että Petteri tekee jotain. Siinä on vähän Donitsia tarjolla.
ja Petter Solberg. Ei oo uskonut. Ei ois uskonut, mä en halua ollenkaan. Se on vähän tommonen epävarma kartturi toi Phil Mills, kun sillä on toi suunta vähän hukassa. Ja taas, katso vähän. Ja sitten tää Petterin bravurin numero, eli siitä... Tuo bravurin numero on tossa ihan hiljattain, ei tässä kauankaan, kun murtu toi käsi, kun se vähän bravurin numero teki tuo Pettekan muista kilpailussa. Joo, se on ihan totta. No mut on näin. Petteri on showmies vailla vertaa, ei voi muuta sanoa. Joo, hei Jan, mä liputan aina tän jutun puolesta. Mä annan tämmösiä tarvitaan. Petteri on... Aika silloin kyllä se kuuluu. Kyllähän